Ei auta näytä olevan kovinkaan paljon rikki, mutta kyllä oli Jaguarin ensi esiintyminen. Formula 1 kaudella se jäi aika lyhyen ja tuolta se tulee. Ai, osuma on ollut. Joku muu on siellä aiheuttanut onnettomuuden, koska yksi rengas pomppi radalle, mutta se ei ollut Jaguarista irronnut rengas. Ei niin, 4 pyörää on vielä Irvinella tallella. Kuka se tulee? Se on De La Rosa. Se on De La Rosa. Hän on pysähtynyt samassa paikassa, mutta nyt ei kamera vaan sitä meille poiminut ja näyttänyt. Ilmeisesti Eddie on yrittänyt De La Rosasta ohi. Ja turva-auto radalle. Turva-auto tulee radalle. SC tarkoittaa safety car, eli nyt otetaan turva-auto radalle, vedetään autot nippuun. Ja saadaan sitten korjattua tuolta ilmeisesti De La Rosan rikki mennyt auto ja katsoa, ettei tuo Eddie Irvinen Jaguar ole jäänyt pahasti jumiin. Menee jännittäväksi, todella jännittäväksi, koska erot otetaan jälleen kiinni, eli kaikki peräkkäin. Kyllä, tuo Mikan ja Michael Schumacherin välinen ero oli kasvanut 2,7 sekuntia. Se oli itse asiassa 4 kierroksen enää ajan ja nyt tulee näin, ja sieltä lähdetään noin. Pahasti sivuluisuun. Mitä sitten tapahtuu? Vielä on 4 pyörää tallella tuossa, mutta hän oli Verstappen. Mielestäni tuo oli Verstappen. Kyllä. Verstappenin kypärän laki on nimittäin punainen. Tuossa tulee Verstappen ja näkyy vielä lähikuvissa. Etupyörä on poissa sijoilta.